Tervetuloa Huittisten muuttajatutkimuksen tulosiltaan. On ilo viettää iltaa teidän kanssa, jotka paikalle olette saapuneet. Ja mä oon tosiaan Lahtisen Susanna, SYF Digitalista, ja kollegani Soile tuolla jo puhuilikin, niin hän vastaa, että tekniset jutut pelaa ja sitten käyttää tätä Mural-alustaa tuolla loppupuolella. Ja me ollaan kuntamarkkinoinnin ja kotoutumisen kumppani, eli tehdään erilaisia muuttajiin liittyviä juttuja, ja niistä varmaan siellä Huittisissa se tutuin on sitten Know Your Hoods-palvelu, jonka Huittinen otti käyttöön viime kesänä, eli tämmöinen kuntamarkkinoinnin alusta, jota me tuotetaan, ja sitten tehdään muitakin tähän teemaan liittyviä asioita, ja oli ilo, että voitimme kilpailutuksen ja päästiin tekemään sitten yhdessä myös muuttajatutkimus, jonka tuloksia sitten tänään katsotaan. Ja tässä on nyt sitten ohjelmaa, eli erityisesti nyt tarkoituksena on katsoa tämmöisen pienen esittäytymisen tai fiiliskyselyn jälkeen niin tutkimuksen tavoite, sitten katsotaan tulosten yleiskatsaus, ja se mikä oli tässä kaikkein tärkeimpänä tutkimuksessa oli tämmöisen muuttajapersoonien kokoaminen tulosten perusteelta, joita voidaan sitten käyttää erilaisen strategisen työn ja suunnittelun ja markkinoinnin ja viestinnän pohjana, kun mietitään sitä, että mitä Huittisissa halutaan kehittää, miten viestitään asioista, minkälaisia muuttajia halutaan houkutella, niin nämä toimii siellä sitten pohjana. Ja sitten tuolla loppupuolella on yhteistä työskentelyä, ja sitten katsotaan, että jos kaikilla on se tilanne, että ilta multityöt siellä odottelee, niin otetaanko niitä sitten supistetummin, mutta katsotaan siinä vaiheessa tilanne. Ja me nauhoitetaan tämä koko tilaisuus ihan sen takia, että saadaan muistiin myös niitä meidän keskusteluja, mutta sitten tämä varsinainen niin kuin tulosten esittely tullaan laittamaan verkkoon ja sen pääsee sitten katsoa myös jälkikäteen, mutta tämä työskentely- ja keskusteluosuus, niin se pidetään sitten vain niin kuin tämän porukan keskuudessa ja me tehdään siitä sitten yhteenveto, eli sitä ei sitten laiteta verkkoon. Ja nyt sitten ennen kuin varsinaisesti mennään niihin tutkimustuloksiin ja toivoisin, että Riikka sanoisi muutaman sanan tutkimuksen tavoitteesta ja miksi tällainen nyt ylipäätään tehtiin. Joo, kiitoksia kovasti. Olen Riikka Peppo ja Huittisten kaupungin elinvoimajohtaja. Ja olen myöskin tosi iloinen, että SYFFI voitti tämän meidän hankinnan tässä hankkeessa ja päästiin yhdessä tekemään sit tätä muuttajaprofiilien määritystä ja yleensäkin tätä meidän muuttajatutkimusta. Tämä muuttajatutkimus on osa meidän tämmöistä tarina-arvoinen elämä monipaikkaisuuden ja maaseutuasumisen vetovoimahanketta. Tuossa 2010 ehkä koronasta johtuen se nosti oikeastaan tällaisen niin kuin monipaikkaisuusilmiön niin valokeilaan ja siitä lähdettiin vähän enemmän keskustelemaan ja se myöskin vahvistui se ilmiö. Ja samaan aikaan huomattiin myös, että nämä isommissa kaupungeissa asuvat ihmiset rupesivat haaveilemaan vähän väljemmästä asumisesta maaseudulla. Ja siitä lähti ajatus, että lähdetään vähän selvittämään, että mikä niin kuin Huittisten mahdollisuus on houkutella näitä uusia asukkaita Huittisiin. Ja mitä ne näkee, että mitä kehittämiskohteita meillä olisi, mitkä on meidän vahvuuksia. Ja yleensäkin, että ketä nämä ihmiset ovat ja minkälainen viesti tavoittaisi heidät. Ja vuoden aikana järjestettiin monenlaisia tilaisuuksia. Me kutsuttiin kyläilijöitä tutustumaan Huittisiin ja meidän kyliin. Ja meillä oli vierailijoita, jotka tutustuivat meidän yrityksiin ja pohtivat tämmöisen niin kuin paikkariippumattoman työn tekemistä ja hyvän elämän yhdistämistä. Sitten myös niin kuin luontoyhteyttä ja että onko se sellainen vetovoimatekijä, että saisi ne ihmiset muuttamaan tänne Huittisiin tai maaseudulle yleensäkin. Ja näitä tuloksia voitte käydä katsomassa Hulluna Huittisiin somekanavilta. Siellä on paljon videoita ja tarinoita ja nostoja laitettu. Ja sitten meillä on tulossa 9. päivä helmikuuta Elinvoima Studio,
jossa sitten tämän hankkeen projektipäällikkö Jenni Levävaara kertoo näistä tuloksista. Ja tosiaan osa tätä meidän hanketta oli tämä muuttajaprofiilien luominen, ja tänään päästään nyt sitten kuulemaan näitä tuloksia. Et tervetuloa minun puolestani tähän iltaan. Hyvä, kiitos Riikka. Täytyy sanoa, että kyllä tämä monipaikkaisuusasia ja maalle muuttaminen ynnä muuta, niin muutti aika radikaalisti myös sitä, mitä me tehdään tuossa kuntamarkkinoinnin puolella, että siellä alkoi ihan uudenlaiset paikat ja jutut kiinnostaa ihmisiä, ja tosi kiinnostavaa on tietysti nähdä, että kun joskus päästään jonkunnäköiseen uuteen normaaliin, niin mikä on sitten se kiinnostuksen taso siinä kohtaa. Mun mielestä se on hienoa, että ihmiset alkoi vähän katsoa muuhunkin kuin ehkä niihin suurimpiin kaupunkeihin ja sellaisiin ikään kuin NS-helppoihin valintoihin, jotka on, tai sellaisiin itsestäänselviin, että jos muutan jollekin seudulle, niin menen sinne keskuskaupunkiin. Eli tuli sitä mahdollisuutta sitten oikeasti valita myös jotain muita asuinpaikkoja, kun ei enää ehkä tarvinnutkaan käydä työpaikalla sitten ihan joka arkipäivä ja käyttää sitä aikaa esimerkiksi kulkemiseen. Eli muutti kyllä mielenkiintoisella tavalla tätä, ja täytyy sanoa, että se näkyy myös nyt näissä tutkimuksen tuloksissa. Mutta ennen kuin mennään ihan varsinaisesti niihin tuloksiin, niin otetaan tämmöinen nopea päivän fiilikset ja esittäytyminen, ketä meillä täällä on. Eli ottakaa teidän älypuhelin nyt käteenne ja kirjoittakaa sinne selaimen osoitekenttään menti.com. Ja sitten laittakaa siihen kenttään, mikä sieltä tulee näkyviin, niin koodi, joka näkyy sitten tässä näytöllä. Ja voitte jo painaa, kun olette sen koodin löytänyt, niin submit-painiketta, niin pääsette sitten vastaamaan ensimmäiseen kysymykseen. Mä pidän vielä hetken tätä näkyvissä, niin jokainen sitten pääsee varmasti mukaan. Eli menti.com ja näytöllä näkyvä koodi. Sitten katsotaan tuloksia. No niin. Hyvä, mä ajattelen, että vielä saadaan muutamia sieltä mukaan. Hyvä, mä ajattelin, että jos me saadaan tonne ei kiinnosta yhtään kohtaa suuri pylväs, niin sitten tietysti kannattaa miettiä, että kannattaa meidän tänään olla tällä paikalla. Tämä hyvältä näyttää. Mahtavaa. Sitten tästä on hyvä lähteä liikkeelle. No niin, nyt meillä taitaa olla siellä jo suurin osa ainakin vastannut. Ja sitten otetaan semmoinen pieni esittäytyminen, eli ketä meitä täällä on linjoilla. Eli laittakaa nimenne, vaikka etunimi riittää, sitten mitä te teette lyhyesti. Voi laittaa vaikka elinkeinojohtaja tai yrittäjä tai miten nyt haluattekaan itsenne kuvata. Ja jos haluatte jotain muuta kirjoittaa, tähän ei kovin montaa merkkiä mahdu, mutta saadaan tuonne hiukan näkyville, että ketäs meitä täällä on tänään paikalla. No niin, sanotaan, että mukavan monipuolista porukkaa linjoilla. Mahtavaa huomata. Varmistelen vielä, että olikohan joku
Joku, joka jäi puuttumaan, vai oliko meistä jo? No tietysti Riikka, sori. Hyvä. Jes, eli tällaisella porukalla ollaan koossa. Hyvä, ja nyt tuli mentikin tutuksi, niin käytetään sitä tuossa loppupuolella myös sitten hiukan enemmän. Eli sitten palataankin tuonne materiaalin pariin ja ruvetaan katsoa niitä varsinaisia tuloksia. Ensimmäisenä tutkimuksessa kysyttiin, että mitä tulee mieleen huittisista. Ja tässä on tämmöinen sanapilvi, joka muodostuu automaattisesti niistä sanoista, joita sieltä on tutkimukseen vastanneet, kommentoineet. Ja täällä on esimerkiksi, no, hullu mies huittisista yllättäen tulee, mutta että siellä on myös muita kivoja, selkeästi toistuvia. On palvelut, kylä, vireä, maaseutukaupunki, maalaiskaupunki, palveluita, lapsuus, pellot, kompakti, eli hyvinkin siis positiivisia asioita tuli ihmisillä mieleen. Ja nyt ennen kuin lähdetään katsomaan ihan niitä tuloksia, niin vielä tämmöisenä tiivistyksenä, eli ennen tätä tutkimusta me tehtiin myös tämmöinen kevyt taustaselvitys, mutta sitä ei käydä tänään nyt sen tarkemmin läpi. Eli se oli enemmänkin tämmöinen, että katsottiin hiukan, että minkälaisia on huittisten muuttamisen luvut verrattuna sitten samankaltaisiin muihin kaupunkeihin ja niiden lukujenkin valossa näytti oikein hyvältä huittisten tilanne. Ja näin ollen tuli selväksi myös niiden tulosten myötä, että huittisissa on selvästi vetovoimatekijöitä. Ja sitten oli mielenkiintoista siitä lähteä sitten katsomaan, että mitä vastaajat oikeasti on itse mieltä. Ja tämä kyselytutkimus toteutettiin siis verkossa tuossa marraskuun aikana, ja ollaan kyllä tosi ilahtuneita, eli saatiin kyselyyn vastaajia peräti 520 kappaletta. Ja heistä tai hiukan yli puolet ei ollut koskaan asunut huittisissa. Sitten vastaajissa oli innokkaita myös huittisten pitkäaikaisia asukkaita, mutta tässä vaiheessa sitten heidät karsittiin pois. Eli tavoite oli nimenomaan saada vastauksia niiltä, jotka ei ole asunut huittisissa tai on aiemmin asunut. Eli entisiäkin asukkaita oli 11%, ja sitten sellaisia, jotka oli tuoreita asukkaita, niin hyväksyttiin myös tähän. Eli heillä oli vielä muistissaan tuoreena, miksi he olivat päätyneet huittisiin. Heitä oli 6% vastaajista. Sitten oli tällaisia, että ei ollut ikinä kuullutkaan huittisista, niin niitä oli sitten 5% oli vastanneet, eli ei ollut mitään tietoa. Ja sitten oli myös 5% niistä, jotka asuivat monipaikkaisesti osan aikaa huittisissa. Ja se, mikä oli kiva huomata, niin merkittävä osa vastaajista voisi tulevaisuudessa harkita muuttoa huittisiin. Ja erityisesti, jos katsotte näitä oikealla puolella olevia diagrammeja, niin varsinkin entiset asukkaat ja osa-aikaiset asukkaat, niin heillä on selkeästi reilusti yli puolella, oikeastaan melkein jo lähellä 3/4 varsinkin entisistä asukkaista, jotka voisi harkita muuttavansa uudelleenkin. Se, mikä oli selkeää, niin ne, jotka eivät ikinä olleet kuullutkaan huittisista, niin aika harva voisi harkita muuttoa. Ja tässä kohtaa todettiin, että viestintä on tietenkin keskeistä siinä, että jos paikka on jollain tavalla tuttu, niin on tietenkin helpompi olla siinä ikään kuin potentiaalisena muuttopaikkana. Hyvä. Sitten kysyttiin myös tutkimuksen alussa, että minkälainen olisi kaikkein houkuttelevin asuinympäristö. Ja siellä korostui sekä maaseutukaupungin keskustan läheisyys että suuremman kaupungin naapurissa sijaitseva pienempi kaupunki tai kunta. Sanoisin, että nämä on sellaisia, erityisesti nyt tietysti maaseutukaupungin keskustan läheisyys, mihin Huittinen menee varsin mainiosti. Ja sitten tietenkin kyllä maaseudulla ja maaseudulla kaukana kaikesta sitä mahdollisuutta löytyy myös. Mutta täytyy sanoa, että näissä vastaajissa oli hyvin pieni osa niitä, joiden mielestä se houkuttelevin on suuren kaupungin keskustan syke. Ja he tietysti nyt sitten erityisesti karsiutuvatkin tai olivat vähiten kiinnostuneita huittisiin muuttamisesta.
Sitten kysyttiin myös mieluisinta asuinympäristöä, ja näitä tutkimuksiahan paljon tehdään, että mikä on unelmatapa asua, niin kyllä se oma kotitalo on sellainen, mikä täällä ehdottomasti korostuu. Ja oli jännä, että vähän yli neljännes oli sitä mieltä, että omakoti tai maatalo ihan omassa rauhassa on se kaikkein houkuttelevin vaihtoehto. Seuraavana lähellä tuloksissa tuli omakotitalo taajamassa tai kylässä, sen jälkeen kerros tai rivitalo keskustassa tai sen tuntumassa, ja sitten neljäntenä jälleen omakotitalo keskustassa tai sen tuntumassa. Eli sanotaan, että hyvin pitkältihän näitä asumistyylejä on myös sitten Huittisissa toki tarjolla. Ja omakotiasuminen korostui myös sitten erilaisissa avoimissa vastauksissa, että mikä ihmisiä houkuttelee esimerkiksi sitten maaseutukaupunkiin asumaan. Sitten me tehtiin myös kyselyssä sellainen, että kysyttiin, että juurikin tätä, että voisiko muuttaa Huittisiin. Ja yhtenä vastausvaihtoehtona oli, että en ikimaailmassa haluaisi muuttaa Huittisiin. Eli haluttiin myös kerätä sitä, että onko siellä hyvin vahvoja ajatuksia siitä, että ei haluaisi muuttaa. Ja sellaiset, jotka vastasi tähän, että eivät aio muuttaa Huittisiin, kysyttiin sitten syytä, että minkä takia ei. Ja täällä korostui ihan ehdottomasti se, että näissä vastaajissa niin moni oli tyytyväinen nykyiseen asuinpaikkaansa. Ja toisena, että nykyinen työ- tai opiskelupaikka on liian kaukana. Sen jälkeen sitten tällainen varsinaisesti Huittisiin liittyvä tekijä, koska nämä nyt on ehkä enemmän siihen nykyiseen elämäntilanteeseen liittyviä nämä kaksi edellistä, niin tuli sitten, että Huittinen on liian pieni kaupunki. Ja tietenkin tämäkin on tärkeää tunnistaa, että ei ole ehkä Huittisille järkevintä alkaa ikään kuin käännyttäen vannoutuneita suurkaupunkilaisia maaseutuasukkaaksi, vaan nimenomaan kohdentaa se viestintä niille, jotka ovat jo lähtökohtaisesti jollain tavalla kiinnostuneet vähän muunlaisesta asumisesta. Sitten täällä korostui kyllä myös tämä, että ei halua muuttaa yksin uudelle paikkakunnalle eikä tunne ketään Huittisista. Eli kyllä jälleen tämä tämmöinen tuttuus ja sellainen, että jo varsinkin jos on yksin liikkeellä, niin koetaan ehkä, että se on semmoinen aika iso askel. Mutta sitten toisaalta sanotaan, että tämmöinen minulla on huono kuva Huittisista, niin se oli kuitenkin aika pieni osa, joka sitten vastasi tällaista. Eli toisaalta sekin olisi ollut aika huolestuttava, jos siellä olisi ollut kovin paljon sitten tämän tyyppisiä vastaajia. On kuitenkin hyvä huomioida, että muutama kommentti oli entisiltä asukkailta, jotka vastaisivat, että ei haluaisi enää muuttaa, niin oli sitten ehkä tällainen, että oli hiukan hankala saada kontakteja paikallisiin asukkaisiin. Ja tietyllä tavalla se, että oli vaikea päästä sitten siihen niin kuin yhteisöön mukaan. Eli se oli semmoinen, mikä tuli niin kuin muutamina kommentteina. Ja tässä onhan tämmöinen ajatuksia herättävä kysymys, että mitäs tälle asialle sitten voisi vai pitäisi tehdä. Näitä voidaan sitten pohtia tuolla vielä vähän myöhemmin. Sitten näihin varsinaisiin muuttajapersooniin analyysiin. Eli kokonaisaineisto meillä oli 520 vastaajaa, ja tästä aineistosta poistettiin nämä pitkäaikaiset asukkaat, ja sen jälkeen poistettiin vielä vastaajat, jotka eivät varmastikaan aio muuttaa Huittisiin. Heiltä saatiin arvokasta tietoa niistä, mikä estää muuton syitä, mutta me haluttiin nimenomaan näihin persooniin niitä vastaajia, jotka harkitsee nyt tai voisi harkita muuttaa Huittisiin. Heitä jäi 271, ja sitten siellä oli jonkin verran tämmöisiä niin puutteellisia vastauksia, että niitä ei oikein pystytty käyttämään analyysissä. Eli 258 vastausta jäi tilastolliseen klusterianalyysiin. En kerro tämä metodia tarkemmin, mutta tämä on siis ihan tilastollinen menetelmä, ja tämän analyysin meillä on tehnyt meidän väitöskirja opiskelija Katerina, joka kohta väittelee tuolta Turun kauppiksesta. Ja näin ollen saatiin kyllä tosi mielenkiintoisia tuloksia, eli onneksi löytyi, tai meillä oli niinkin paljon vastaajia, että pystyttiin ihan tällaista tilastollista menetelmää sitten käyttämään. Ja analyysin tuloksena erottui 6 erillistä ja toisistaan poikkeavaa ryhmää tai muuttajapersoonaa,
joista sitten näiden vastausten perusteella voitiin muodostaa tällaiset ikään kuin esimerkkihenkilöt. Ja näiden henkilöiden, jotka vastasivat tämä 271, jotka sitten henkilöä, jotka jäi tähän jatkoanalyysiin, niin tässä on muutamia heidän demografisia tekijöitään. Eli oli itse asiassa tosi mukava, että ikäjakauma oli näinkin laaja. Saatiin näin ollen hyvin tietoa ihan sieltä jopa niin kuin nuorista vastaajista, myös sitten sinne eläkeikäisiin ja kaikkea siltä väliltä. Koulutuksessa siinä oli myös mukavasti jakaumaa, eli siellä erityisen paljon oli ammattikoulun tai lukion käyneitä, sitten oli alempi tai ylempi korkeakoulututkinto ja sitten muutama, jotka ei halunnut vastata, ja muutama peruskoulu taustalla. Se, mikä oli kiinnostavaa, niin sukupuolijakauma vastaajien kesken oli melkoisen painottunut naisiin, eli meillä oli 70% vastaajista on naisia, ja tässä on hyvä huomioida, että tämän takia myös sit meidän muuttajapersoonissa on painotuksessa on enemmän naisia, koska tämä on tämän kyselyn tulos, mutta siellä oli useampi semmoinen ryhmä, jossa oli myös miesvastaajia, eli tietyllä tavalla niitä kannattaa sitten sillä tavalla varovaisesti, kun käy niitä persoonia läpi, niin ei pelkästään ajatella, että nämä olivat vain naisia nämä vastaajat, mutta se näkyy tuloksissa. Ja sitten mikä oli tosi hyvä tutkimuksen kannalta oli se, että perhetilanteen kannalta oli tosi tasaisesti erilaisia vastaajia, eli oli sellaisia, joilla lapset on muuttanut pois kotoa, sellaisia, joilla ei ole asunut eikä nyt asu lapsia, sitten oli lapsiperheitä ja muutamia, jotka ei halunnut vastata. Eli tämä toi hyvin vaihtelua sitten tutkimustuloksiin. Ja sitten on vielä toinen ote demografisista tekijöistä, eli syntymäpaikka. Ja tämä on huomionarvoista, että näistä, jotka kertoi, että voisivat harkita muuttoa Huittisiin, niin maaseudulla oli lähes 40% syntyneitä ja maaseutukaupungissakin monen 27-28%. Eli selkeästi se, että on jonkin näköinen lähtökohta ja tausta maaseudulla, niin selkeästi näkyy myös siinä muuttohalukkuudessa. Sitten vastaajissa oli hiukan alle 20% suuressa kaupungissa syntyneitä, reilu 10% suuremman kaupungin naapurissa kasvaneita, pääkaupunkiseutulaisia hiukan alle 10% ja sitten ulkomailla syntyneitäkin muutama. Ja elämäntilanteesta niin selkeästi yhtenä suurimpana ryhmänä oli yli 40% työskentelen muussa kuin johtavassa asemassa olevia henkilöitä ja sitten aika tasaisesti muita. Ja koska korona ja etätyöaika on muokannut tätä työn tekemisen tapaa, niin haluttiin myös kysyä sitä, että millä tavalla ihmiset työskentelee ja tässä sitten jakaumaa siihen. 40% vastaajista työskenteli tai opiskeli vain paikan päällä vastatessaan. Tuohon en ole työssä tai opiskele ryhmään kuului itse asiassa aika paljon kotona olevien lasten vanhempia ja muuten ei työssä olevia. Ja sitten oli 18% sellaisia, jotka työskenteli useamman päivän viikossa etänä ja 15% sitten kokonaan etänä. Eli tässäkin tuli ihan hyvää jakaumaa. Ja sitten nyt annan sellaisen tehtävän teille, eli pitäkää mielessä näitä asioita nyt, kun me katsotaan noin muuttajapersoonat. Eli kirjaa itselle muistiin, että mitkä näistä kuudesta persoonasta, jota tämän tutkimuksen myötä tunnistettiin, olisi kaikkein tärkeimpiä Huittisille. Ja nyt tietysti tämäkin on ihan oma keskustelunsa, että miten voidaan määrittää, miten joku ryhmä on tärkein. Mutta voisitte miettiä esimerkiksi ihan, että minkälaisia uusia asukkaita Huittisiin halutaan tai esimerkiksi tarvitaan, jos ajatellaan vaikka työvoimaa, tai mitä meillä on tarjota asukkaille, kuka meillä viihtyisi parhaiten, kenet on ehkäpä helpoin houkutella uudeksi asukkaaksi. Eli teillä voi olla tämmöisiä erilaisia ajatuksia siellä, että miten te määrittelette, että mikä näistä persoonista olisi se tärkein.
Ja meillä tulee sitten näiden esittelyn jälkeen sellainen, että joudutte tekemään myös valintaa, joten laittakaa hiukan itsellenne muistiin niitä ajatuksia, joita teillä sitten näistä persoonista mieleen nousee. Ja sitten lähdetään liikkeelle. Eli ensimmäinen ja tämmöinen hyvin, hyvin selkeä ryhmä, eli muuttajapersoonali, nautinnolliseen ja turvalliseen eläkeikään valmistautuvat. Ja demografisista tekijöistä tähän kuuluu pääosin eläkeläisiä ja sellaisia työssä käyviä henkilöitä, jotka oli ikäryhmää 55-65 plus. Eli joko eläkkeellä tai eläkeikää lähestyvät. Ja tässä oli selkeästi enemmistö naisia. Selvästi tätä persoonaa houkuttaa maaseutukaupungin keskustan läheisyys, ja asuinympäristönä nautitaan joko maaseudusta tai sitten ehkä vielä enemmän siitä taajamasta, niin että ollaan lähellä kaupungin palveluita, jotta niihin on sitten helppo päästä. Ja tässä korostui erityisesti kaksi tällaista vielä erillistä ryhmää. Eli toisaalta tuli tämmöinen niin kuin turvallinen ikääntyminen, nousi hyvin vahvaksi. Siellä on se, että pitää olla hyvät vanhusten ja terveyden palvelut, mutta sitten myös lähellä sijaitsevat peruspalvelut ja toisaalta matalat asumiskustannukset. Ja sitten oli tällainen niin kuin mukavaan ja nautinnolliseen elämään liittyvät, kuten luonnonläheisyys. Myös tässä ryhmässä nousi tärkeänä kaupungin esteettisyys ja hyvä fiilis. Eli tämmöiset enemmän niin kuin tunteisiin liittyvät tai sellaiset, että mitä ajatuksia, fiiliksiä kaupunki herättää. Ja sitten mukavat kohtaamispaikat. Ja yllätys, yllätys, vähiten tärkeitä oli lasten palvelut. Tässä te näette vastauksia. Tässä kyselytutkimuksessa oli erilaisia väittämiä, joihin vastattiin, että kuinka tärkeitä ne ovat 1-5, ja 5 oli tietenkin kaikkein tärkein. Ja jokaisen persoonan kohdalla me ollaan nostettu esiin, että mitkä tekijät on ollut kaikkein tärkeimpiä, ja sitten oranssilla me ollaan korostettu niitä tekijöitä, jotka erityisesti erottaa nämä tämän persoonan vastaajat muista ryhmistä. Ja täällä tosiaan tämä asuinpaikan hyvä fiilis ja kaupungin esteettisyys oli sellaisia niin kuin merkittävästi muista ryhmistä erottavia. Ja toisaalta sitten tämä vireä keskusta oli niin kuin ihan todella tärkeä. Oliko Johanna sulla kysyttävää tai kommentoitavaa? Vai menikö vain vahingossa päälle? Taisi mennä vahingossa. Selvä, mennään eteenpäin. Jokaisesta näistä persoonasta on myös sitten kerätty tällainen, että mitkä on tärkeimmät tekijät, jotka estävät muuton huittisiin. Ei huolta, tämä on pienellä, niin teidän ei tarvitse sitä nyt katsoa, mutta sitten tuossa seuraavassa osassa, kun me vähän työstetään yhdessä eteenpäin näitä, niin voitte niitä lukaista. Mutta se, mikä niin kuin korostui tuolla avoimissa vastauksissa, oli juurikin tämmöinen niin kuin sopiva, edullinen, miellyttävä asuminen, hyvät yhteydet, harrastusmahdollisuudet ja sitten toisaalta tämä, mikä estäisi muuton, niin juurikin se oli ihan suurimpia syitä, että perhe olisi liian kaukana tai esimerkiksi puoliso ei olisi valmis muuttamaan. Ja toisaalta sitten palveluiden ja ehkä julkisen liikenteen ainakin oletetut puutteet. Ja sitten, miten me ollaan työstetty tätä, niin jokaisesta tällaisesta tilastollisesta niin kuin persoonasta me ollaan muodostettu sitten tällainen henkilötarina, jonka mukaan on sitten, näitä on esimerkiksi helppo, kun tehdään esimerkiksi suunnittelua, että minkälaisille muuttajille meillä pitäisi kehittää palveluita tai millä tavalla me nimenomaan halutaan viestiä. Riikka mainitsi tuossa alussa, että tosi tärkeää se, että minkälainen viesti ja missä sitä viestiä jaetaan, niin se on helpompi lähteä pohtimaan sitä, kun näistä henkilöistä on tehty tämmöinen mahdollisimman inhimillinen profiili. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi meillä on nyt sitten Ritva, joka edustaa tämmöistä maaseudulla syntynyttä ja pian eläkkeelle jäävää ammattilaista, joka sitten pohtii tässä kohtaa, että pääkaupunkiseudulta voisi muuttaa johonkin muualle, erityisesti nyt maaseudun läheisyyteen, missä saisi vähän enemmän sitten omaa rauhaa. Ja erityisesti mukava omakotitalo
tai rivitalo, eli olisi kuitenkin sitä tilaa ja erityisesti piha ja puutarha oli semmoinen tärkeä asia. Ja sitten toisaalta ne kaikki peruspalvelut ja toisaalta sitten tämmöiset yhteisölliset jutut, mitkä hänelle on tärkeitä. Ja suurin huoli on se, että jäisi yksin uudella paikkakunnalla. Eli siinäkin mielessä ehkä näiden kohtaamispaikkojen tärkeys korostui sen takia, että eli toi yksin jääminen oli ehkä sellainen tämän persoonan suurimpia pelkoja. Nyt ei huolta, jos te ette ihan ehdi lukasemaan joka riviä tässä kohtaa, se ei ole tarkoituskaan, vaan tämä on enemmän sitten avuksi siinä vaiheessa, kun näitä tuloksia oikeasti työstetään sitten, tai te työstätte eri yhteyksissä eteenpäin. Mutta siinä oli persoona ykkönen ja sitten siirrytään eteenpäin. Persoona 2 oli myös hyvin tämmöinen selkeä, eli se oli vapaa-ajan palveluita arvostavat aktiiviset perheet. Ja demografisissa tekijöissä niin tämä oli mielenkiintoista, että tässä oli ikähaarukka oli kyllä vähän suurempi, eli 35-50 ikäiset ja erityisesti naiset. Ja tässä oli selkeästi kaksi sellaista alaryhmää, että oli sellaiset, jotka oli ihan pienten lasten vanhempia, mutta sitten oli myös kouluikäisten lasten vanhemmat. Ja se, mikä oli tälle porukalle tärkeää, niin oli nimenomaan erilaiset kunnan ja toisaalta sitten yhdistyksen tarjoamat vapaa-ajan palvelut, esimerkiksi harrastuskerhot, kirjasto, erityisesti noissa avoimissa kysymyksissä tuli kommenttia urheiluharrastuksista. Eli selkeästi sellainen, että mikä tarjoaa aktiviteetteja perheelle, niin oli todella tärkeää. Ja pienten lasten vanhemmilla niin korostui erityisesti leikkipaikat ja sitten arvostettiin myös päiväkodin joustavia hoitoaikoja ja sitten perheillä, joilla oli kouluikäisiä lapsia niin oli sitten lapsi tai kouluikäisten palveluiden lisäksi myös viihtyisä ja kaunis kaupungin keskusta, mikä oli myös tärkeää. Ja selkeästi se, että asuinympäristönä maaseutu, mikä antaa myös sitä, niin kuin, niitä ulkoilumahdollisuuksia, mutta tässä korostui myös se, että on oikeasti mahdollisuus ostaa esimerkiksi oma kotitalo ja tällainen, että on edullisempaa kuin esimerkiksi suurissa kaupungeissa, niin oli merkittävä tekijä. Ja sitten, jos katsotaan näitä tärkeimpiä tekijöitä, mitkä niin kuin erotti, niin oli jännittävää, että näiden harrastusmahdollisuuksien lisäksi niin myös ilmainen ja kätevä parkkeeraus keskustassa korostui tässä ryhmässä. Eli tämä kertonee siitä, että varsinkin suuremmissa kaupungeissa niin esimerkiksi harrastuksiin kuljettaminen vie aikaa ja rahaa, niin tietyllä tavalla se, että on myös niin kuin lyhyet matkat ja toisaalta pääsee parkkeeraamaankin kätevästi harrastusten pariin, niin oli tärkeä juttu. Ja täällä sitten mikä saisi muuttamaan huittisiin, niin avoimissa vastauksissa niin ehdottomasti työpaikat korostu tosi monella. Ja sitten juurikin tämä tämmöinen kätevä ja helppo liikkuminen, edullinen asuminen. Sitten tämä oli mun mielestä ihana salliva ympäristö ja kanssaasujat. Eli nimenomaan halutaan myös sitä, että on sitten sellainen mukava yhteisö. Ja sitten tällaisia kommentteja oli itse asiassa monessa persoonassa, mutta että maaseutukaupunki olisi itselleni houkutteleva vaihtoehto, koska ihan täysin maalle en ole valmis muuttamaan. Eli selkeästi Huittinen myös koettiin, ja tällaisia kommentteja tuli varsinkin isommissa kaupungissa asuvilta, että on kuitenkin sopivan kokoinen maaseutukaupunki, mutta ei kuitenkaan ihan niitä pienimpiä kuntia. Ja sitten mikä estäisi muuton, niin erityisesti se, että perheen jäsenet ei ole valmiita muuttamaan, niin oli kyllä merkittävä tekijä. Hyvä. Ja tässä meidän persoonaa edustaa Johanna, 40-vuotias palvelumuotoilija, vaimo ja äiti, joka on erityisesti siirtynyt sitten etätöihin ja näin ollen sitten asuminen maaseutukaupungissa alkaa houkuttaa tai olla houkutteleva vaihtoehto. Ja tässä ryhmässä ehdottomasti nimenomaan työpaikat tai työpaikan mahdollistava etätyö niin oli erittäin tärkeä sellaisia niin kuin niitä käytännön juttuja, mitkä pitää saada hoidettua. Hyvä. Sitten katsotaan seuraava, eli persoona 3.
Tälle oli hyvin vaikea keksiä suomenkielistä nimiä, joten päädyttiin sitten kutsumaan tätä Best of Both Worlds metropoliiteiksi. Tämä oli siinä mielessä jännittävä ryhmä, että tässä oli tosi iso ikäjakauma. Ei pystytä määrittämään siis sitä, että mikä on, että tämä on joku tietty ikäryhmä, vaan tämä oli enemmänkin elämäntyyli ja se, mitä arvostetaan. Ja näitä löytyi nyt sitten ihan ikävuosista 25-64-vuotiaita. Ja erityistä tälle ryhmälle oli, että he olivat erityisesti naisia, jotka oli kasvanut suuren kaupungin läheisyydessä tai pääkaupunkiseudulla. Ja sitten tässä oli myös se, mikä erotti esimerkiksi edelliseen ryhmään, niin oli, että he olivat joko lapsettomia tai sitten vanhemmassa ikäryhmässä oli paljolti sellaisia, joiden lapset oli jo muuttanut pois kotoa. Ja tässä oli selkeästi se, että tämä persona nauttii tällaisesta suuren kaupungin kipinästä, toimivista palveluista, mutta sitten toisaalta haluaa tasapainotettuna sitä luonnon rauhaa ja levollisuutta ja vehreyttä ja tämän tyyppistä. Eli nimenomaan haluaa ne parhaat puolet molemmista kaupungeista ja sitten maaseudusta. Ja jos katsotte täältä tärkeimpiä tekijöitä, niin täällä korostuu selkeästi tosi tärkeänä toi sijainti, jotta se olisi semmoinen mahdollisimman kätevä joko työn suhteen, eli työmatkojen suhteen, tai sitten olisi mahdollisuus myös etätyöhön. Mutta erityisesti se, että se liikkuminen olisi kätevää. Ja sitten tämä ryhmä oli selkeästi vaikka täälläkin tärkeysasteikolla 1-5 ravintoloissa ja erikoispalveluissa oli 3.5, eli ei nyt ihan tuolla kärkeä, mutta tämä oli selkeästi ryhmä, jolle oli esimerkiksi siis juuri tämmöiset niin kuin vapaa-ajan palvelut ja nämä ravintolat ja muut tällaiset niin kuin hemmottelujutut niin selkeästi tärkeämpiä kuin muille ryhmälle. Eli tämä oli nimenomaan niin kuin tämmöinen elämäntyyli, joka tätä ryhmää sitten kuvaa parhaiten. Ja koska tässä oli erityisesti vastaaja, jolla ei ollut lapsia tai lapset oli muuttanut pois kotoa, niin selkeästi siis lapsiin liittyvät palvelut eivät millään tavalla sitten tätä ryhmää puhutelleet. Ja täällä sitten oli kysymyksinä, että jälleen, että mikä saisi muuttaa Huittisiin, niin nimenomaan työpaikka, niin ehdottomasti olisi sellainen, mun mielestä tämä oli hyvä, jos oikeanlaiset työtarjonnat kohtaavat minua ja puolisoa, niin olemme valmiit muuttamaan Helsingin hälinästä maaseudun rauhaan. Eli siellä oikeasti sitä lähtöhalukkuutta olisi. Ja sitten täällä korostui myös asuminen, että löytyisi oikeasti se semmoinen kiva paikka asua. Ja sitten tämä kuvaa ehkä tätä tietyllä tavalla vähän hedonistista ajatustapaa, eli susiravintola tarjontaa, isommat kaupat, kahvilakulttuuri ynnä muuta. Eli he todellakin kaipaavat myös tämän tyyppisiä palveluita. Ja erityisesti mikä estäisi muuton, niin on sitten nimenomaan tämmöinen, täällä oli elämäntilanteeseen liittyviä, mutta sitten ehkä vähän tässä oli sellaista epäilyä siitä, että no onko ne palvelut, onko ne sitten julkisia tai yksityisiä palveluja, onko ne riittäviä ja onko ne tarpeeksi sellaisia monipuolisia, ettei siellä sitten kyllästy. Niin se oli selkeästi tälle tyypillistä. Ja tässä sitten persoonaa kuvattu hiukan tarkemmin, eli selkeästi täällä se, että tämmöinen niin kuin aikuisille sopivat palvelut, mitkä houkuttelee ja pitää sitten elämän tällaisena kiinnostavana ja vaihtelevana, eli se vaihtelun halu oli ehkä tyypillisintä sitten tälle profiilille. Sitten siirrymme persoonaan 4, joka on vaativat korkeatuloiset kuntalaiset. Tässä ryhmässä oli selkeästi muita ryhmiä, tämmöinen nuorempi ikäjakauma, erityisesti 25-34-vuotiaat, ja jonkun verran myös ryhmästä 35-44. Se, mikä tässä oli selkeästi erotti muista, niin oli paljon johtotehtävissä olevia tai sitten pienten lasten kanssa kotona olevia naisia. Oli myös lapsettomia perheitä, mutta tässä oli itse asiassa siis kummankin laista. Eli ehkä tämä niin kuin, työrooli
tai asema työelämässä oli aika semmoinen määrittelevä. Ja nämä asukkaat tässä on osaavat vaatia korkeatasoisia monipuolisia palveluita. Ja se, mikä tietyllä tavalla ehkä toi esiin tätä vaativuutta, oli nimenomaan se, että he arvioi oikeastaan kaiken mahdollisen todella tärkeäksi. Eli he ei ole myöskään valmiita tinkivään kovinkaan paljosta. Ja sitten tämmöiset koulutukseen liittyvät tekijät, kuten koulujen ryhmäkoot, ajantasaiset oppimisympäristöt, oma lukio, niin ne oli tärkeitä myös niille, joilla ei ollut lapsia. Eli todennäköisesti oli sitten toiveissa saada lapsia jossain vaiheessa. Eli tietyllä tavalla taas jälleen tämmöisiä niin kuin hyvin laadullisia tekijöitä. Eli ikään kuin kilpailutettiin tai on halu kilpailuttaa myös näitä asuinpaikkoja. Eli heillä oli toi tunneside kaikkein vähiten tärkeä. Eli tässä on niin kuin ihan omanlaisensa ryhmä. Ja sitten täällä on näitä, että mikä saisi muuttamaan Huittisiin, niin täällä on juurikin tätä kilpailutuskin näkökulmaa tulee. On esimerkiksi muuttobonus mainittu. Sitten on kunnallispolitiikan hyvä henki ja tekeminen mainittu, varhaiskasvatusta ynnä muuta. Eli täällä tuli niin kuin tosi semmoisia spesifejäkin toiveita ja tarpeita sille, että mitä siinä asuinpaikassa sitten pitäisi olla. Ja sitten mikä estäisi muuton, niin täällä on erityisesti sitten tuli esiin, että ei ole vain löytynyt sitä sopivaa taloa tai asuntoa. Ja tätä persoonaa sitten kuvaa Kirsi, joka on persoonassa on 33-vuotias korkeakoulutettu hankintapäällikkö, jolla on kiireiset päivät ja korkeat vaatimukset henkilökunnalle ja itselleen, ja näin ollen myös sitten korkeat vaatimukset sille asuinpaikalle. Ja tietyllä tavalla nämä on varmaan monesta näkökulmasta kunnille sellaisia, olisi tärkeitäkin asukkaita, mutta toisaalta sitten myös hyvin vaativia siinä mielessä, että kilpailu on kovaa siihen, mihin he haluavat muuttaa. Eli tällainen oli persoona 4. Ja jotta ei sitten oltaisi ihan täysin vain naispersoonia esittelemässä, niin sitten persoona 5, niin täällä oli sitten selkeästi miesten vastauksia enemmän kuin näissä muissa. Eli persoona 5 on hyvinvointia arvostavat asukkaat. Ja täällä korostui erityisesti nuoret ja keski-ikäiset, eli ryhmä 25-44V, ja tässä tosiaan enemmän miehiä kuin muissa ryhmissä. Tässä oli myös lapsellisia ja lapsettomia, ja myös ammatillinen jakauma oli laaja. Eli tässä ei oikeastaan pystynyt demografisten tekijöiden perusteella määrittämään tätä profiilia, vaan enemmänkin siihen, että miten tässä ryhmässä tai mitä he arvostavat elämässä ja tämmöistä elämäntyyliä. Eli täällä esimerkiksi, jos katsotaan tärkeimpiä tekijöitä, niin on esimerkiksi valo- ja melusaasteen vähäisyys, joka ei oikeastaan muilla korostunut. Sitten on juurikin asuinpaikan hyvä fiilis, monipuoliset tapahtumat, kaupungin esteettisyys, vireä keskusta. Eli tietyllä tavalla tämmöinen toisaalta toiminnallinen hyvinvointi, eli rauha, luonto, lähiruoka ynnä muu, ja sitten tämmöinen hyvinvointia yhteisöllisyydestä. Eli enemmänkin tämmöinen niin kuin elämäntapaan liittyvä. Ja selkeästi tämä ryhmä oli sellainen, joka haki nyt nimenomaan sitä hyvinvointia sitten jostain muualta kuin suurkaupunkien keskustoista. Ja mikä saisi muuttamaan Huittisiin, niin täällä on juurikin edullinen ja hieno koti, oma rauha, synnyin seutu, palveluiden kehittäminen kaupungin syrjäkylissä, suvaitsevainen ilmapiiri, eli nousee tällaisia laadullisia tekijöitä. Ja sitten täällä, mikä estäisi muuton, niin erityisesti tätä niin kuin tämänhetkiseen työhön ja siihen liikkumiseen liittyviä, niin erityisesti sitten nousi täältä esiin. Ja tässä meillä on sitten Valtteri esimerkkinä, 27-vuotias insinööri Porista, joka erityisesti pitää kaikesta luonnosta. Ja näin ollen varsinkin nyt sitten tässä korona-aikana, kun on etätöitä tullut paljon tehtyä, niin pieni asunto kaupungissa tuntuu ahtaalta, ja näin ollen toive siihen, että saisi elämänlaatua parannettua sillä, että saisi itselleen vähän enemmän
tilaa asumiseen ja toisaalta sit niitä luonnonläheisyyttä, niin on niinku tosi tärkeä juttu. Eli tämän tyyppinen olisi sitten persoona 5. Ja sitten melkein olemme lopussa, eli viimeisenä on sitten persoona 6, joka erottautui sitten tämmöisenä vähän tyytyvät oman rauhan etsijät. Eli jos meillä oli persoona 4, joka oli vaativat kuntalaiset, niin sitten tämä on niin kuin hyvinkin vastakohta. Tässä oli useita ikäryhmiä, mutta erityisesti se painottui kyllä sinne vähän vanhempiin ikäryhmiin, ja tässä korostui miesten vastaukset enemmän kuin missään muussa ryhmässä, eli 44% vastaajista oli sitten miehiä. Tähän kuuluu töissä käyviä yrittäjiä ja eläkeläisiä, ja erityisesti matalampi koulutustaso oli merkityksellistä sitten tässä ryhmässä. Ja pääosin olivat maaseudulla syntyneitä, eli toisaalta ehkä se, että ovat myös tottuneet tekemään töitä sen eteen, että itse pitää tehdä, eikä niin, että esimerkiksi kaupungin keskustoissa kaikki on valmiina ja lähellä. Ja heille tärkeimpiä tekijöitä oli oma rauha, turvallisuus, peruspalvelujen läheisyys ja hintalaatusuhteeltaan sopiva asunto. Ja oikeastaan sitten kaikki muut tekijät, niin tämä ryhmä arvioi keskimääräistä matalemmaksi. Eli periaatteessa se, että kun perusasiat on kunnossa ja minulla on tarpeeksi omaa rauhaa, niin se oli sitten monelle ikään kuin se mitä kaivattiin, ja muusta oltiin selvästikin valmiita joko tinkimään tai ne ei ollut tärkeitä. Ja täällä, että mikä saisi muuttamaan huittisiin, niin sanotaan, että tietyllä tavalla täältäkin niin korostui just tämä luonto, edullinen vuokra ja sopiva mökki asumiseen, työpaikka viihtyisä, koti, uintimahdollisuudet, maaseudun rauha. Ei mitään sellaisia kovin niin kuin vaativia toiveita. Ja sitten tämä oli täällä, mikä estäisi muuton, niin oli esimerkiksi, olen satakuntalainen, mutta vaimoa pitäisi vielä taivutella länteen, hän on idästä, eli kyllä täälläkin toi perheenjäsenten toiveet oli semmoinen merkittävä tekijä. Ja sitten myös tämmöinen, ei ole mitään syytä, miksi en haluaisi, eli hyvin voisi myös harkita muuttoa. Ja tässä ryhmässä meillä sitten persoonassana on Isma, joka on lähivuosina eläkkeelle jäävä ja eronnut 59-vuotias mies, joka on sähköasentajan uransa aikana haaveillut jo pitkään omasta puutarhasta. Ja tärkeintä oli siis se hyvä edullinen koti omassa rauhassa ja keskellä luontoa. Eli tietyllä tavalla se, että tässäkin, että kunhan tieto ovat kunnossa, niin pystyy tarvittaessa ajaan sitten huittisten keskustaan tai tarvittaessa vähän jopa kauemmaksi. Eli tietyllä tavalla se, että sellaiset perusasiat kunnossa ja oma rauha, niin se oli selkeästi tämän ryhmän keskeisiä toiveita. Ja nyt sitten, kun ollaan saatu kaikki 6 persoonaa katsottua, niin sitten vielä tämmöinen lyhyt yhteenveto siitä, että mitä näistä tutkimustuloksista erityisesti meille nousi tutkimuksen toteuttajana mieleen. Eli tämän perusteella niin monenlaiset ihmiset pitää huittista potentiaalisena paikkana, ja nyt se kysymys sitten onkin, että ketä oikeasti halutaan houkutella, koska kaikille ei voi tarjota kaikkia, tai voi tarjota, mutta esimerkiksi markkinointiviestinnän kannalta se on haasteellista, niin pitää miettiä, että millä kärjellä edetään. Mutta siis tämä on mun mielestä tosi hieno asia, että ei ole vain yhtä tai kahta selkeää ryhmää, joiden edustajat voisivat muuttaa huittisiin, vaan moni pitää oikeasti huittista potentiaalisena asuinpaikkana. Ja nyt sitten tänään jo hiukan keskustellaan tästä, että no, millaisia asukkaita huittisiin ehkä haluttaisiin, mutta erityisesti, että kenelle on jo valmiiksi eniten tarjottavaa ja mitä pitäisi kehittää. Eli ikään kuin tässäkin sitä hyötysuhdetta siinä, että voi olla, että toive on se, että on 10 minuutin välein kulkeva julkinen liikenne joka paikkaan. Se voi olla se toive, ja sitä pitäisi kehittää, jos halutaan tietynlaisia asukkaita, mutta se ei varmaan ole se järkevä, mihin kannattaa investoida. Eli tietyllä tavalla tämä toivottavasti auttaa myös ohjaan sitten tällaista päätöksentekoa. Sitten mikä on huomionarvoista, monesti tämmöiset muuttajapersonat tai ylipäätään kun tehdään
tällaisia persoonia, joiden avulla yritetään kuvata kohderyhmiä, niin lähdetään hyvin tiukasti siitä, että on vaikka joku tietty ikäryhmä tai muita tämmöisiä niin kuin demografisia tekijöitä, niin ne on tärkeitä, mutta osassa korostui selkeästi enemmänkin se elämäntyyli, eli mitä elämältä ja asumiselta halutaan. Ja näin ollen onkin hyvä muistaa, että se ei ole vaan, että jollekin yhdelle ikäryhmälle mainontaa, vaan enemmän sitä elämän arvoja ja tämän tyyppistä. Sitten monella muuttoa harkitsevalla on taustaa maaseudulta, eli ehdottomasti joku tämän tyyppinen takaisin maalle houkuttelu ja muu, niin voisi olla se, mikä puhuttelee. Eli se oli selkeästi korostunut asia. Sitten paikkakunnan tunnettuus oli keskeinen tekijä siinä, että harkitsiko ihminen muuttoa Huittisiin. Ja tässä ehkä koneettina, että pitkäaikainen työ tunnettuuden eteen kannattaa. Eli siinä vaiheessa, kun tulee esimerkiksi muuttotarpeita vaikkapa Satakuntaan, niin kun Huittinen on jo jollain tavalla tuttu, niin tutumpaa on aina helpompi harkita kuin sellaista, mitä ei tunne ollenkaan. Ja sitten vähiten kiinnostavaa muutto Huittisiin oli suurissa kaupungeissa asuvien ja keskustaelämää arvostavien nuorten aikuisten keskuudessa. Ja tässä tietysti korostui pitkälti myös opiskelumahdollisuudet. Ja ehkä se tärkein, että ei kannata käyttää resursseja turhaan sellaisten ihmisten toiveiden muuttamiseen, jotka on oikeasti haasteellista, vaan miettiä sitten kohdennus muualle. Ja sitten tärkeä huomio, että tämä tutkimus tehtiin suomeksi, joka toki vaikuttaa sitten siihen, että minkälaiset ihmiset meidän tutkimukseen vastasi. Ja näin ollen kansainvälisiä vastaajia ainakin nimen perusteella oli ihan vain muutamia, ja tämä näkyy sitten näissä tuloksissa. Eli tämä on nyt sitten hyvin tällainen Suomi-painottunut näkökulma. Ja nyt sitten on käyty tämä varsinainen tulososuus läpi, ja mä toivon, että te olette siellä ainakin mielessänne nyt ajatellut ja pohtinut, että mikä näistä ryhmistä nyt voisi olla oikeasti niin kuin tärkeimpiä ottaa esimerkiksi nyt Huittisissa siihen keskeiseen strategiatyöhön tai esimerkiksi markkinointityöhön. Ja nyt sitten pääsettekin vähän vastaamaan tähän kysymykseen. Eli muuttajapersona tehtävä. Nyt teillä on, mä sanoisin, että tämä on nyt vaikea tehtävä, koska mä yritin joka kantilta pohtia, että mitkä mun mielestä oli sitä kolme tärkeintä ryhmää, ja jokaiseen löytyy hyviä perusteluja. Mutta nyt täytyy tehdä vaikeita valintoja, eli miettikää, mitkä näistä kuudesta äsken esitellystä muuttajapersoonasta on teidän mielestä Huittisille tärkeimmät. Ja tässä oli vielä muistutuksena, että mitä voi käyttää tämmöisenä apukysymyksenä siinä, että mitkä ne nyt sitten olisivat. Ja pienenä yhteenvetona, eli ykkösryhmä oli nämä eläkeikää lähestyvät henkilöt, ja tänne on jäänyt väärä numero, eli siis kakkosena on tämmöiset aktiiviset lapsiperheet, kolmosena nämä, jotka halusi sekä kaupungin laajoja palveluita että sitten maaseudun rauhaa, nelosena vaativat kuntalaiset, vitosena hyvinvointia arvostavat ja kutosena vaatimattomat asukkaat. Ja nyt sitten menkää jälleen tuonne menti.comiin ja syöttäkää tuo koodi siihen kenttään ja siellä valitkaa kolme teidän mielestänne tärkeintä ryhmää. Ja nyt mä annan teille muutaman minuutin aikaa, koska tätä täytyy nyt hiukan pohdiskella ja sitten katsotaan yhdessä tuloksia tuolta mentistä, että mitä ajatuksia teillä herää. Ja sitten saa käyttää myös puheenvuoron sen jälkeen, jos haluaa perustella valintoja. Tämä on mielenkiintoista nähdä, kun me saadaan tämmöinen yhteistulos, että mitäs mieltä me ollaan. Ja nyt mä oon ihan hetkisen hiljaa, niin saatte pohdiskella asiaa hetken.
No niin, 5 vastausta meillä on. Mä odottelen vielä pienen hetken, jos tulee lisää, niin katsotaan sitten sen jälkeen tuloksia. Ehkäpä mä nyt paljastan. Jännitys tiivistyy. Noni. Sieltä itse asiassa korostuu selkeästikin vapaa-aikaa arvostavat aktiiviset perheet. Eli sen on tainnut ihan itse asiassa jokainen vastata. Sitten seuraavaksi hyvinvointia arvostavat asukkaat. On saanut selkeästi sitten sieltä korkean arvion. Ja sitten vaativat korkeatuloiset kuntalaiset 0, vähän tyytyvät oman rauhan etsijät 1. Eli sanotaan, että Kirsi ja Ismo, jotka edustavat näitä ryhmiä, niin unohdetaan nyt sitten tässä kohtaa. Mutta nyt meillä onkin vähän haastava tilanne, että meillä on täällä Ritva ja sitten toisaalta Ilo, jotka ovat saaneet sitten tasapuolisesti ääniä.